Mulla on tällainen aihe kuin Kristus Jumalan uhrikaritsa. Tämä Raamattu aivan alusta loppuun asti, niin tämähän keskittyy Jeesuksen Kristukseen. Mooses ja profeetat, kaikki nämä valtavat esikuvat siellä vanhan liiton puolellakin, niin Jeesuksen omien sanojen mukaan ja Paavalin sanojen mukaan kaikki puhuu Kristuksesta, Jeesuksesta. Ja tämän tähden tämä vanha testamentti, joka on varjo tähän uuteen liittoon, on äärettömän rikas, koska siellä sellaisella laajalla perspektiivillä katsotaan sitten sitä, mikä toteutui Kristuksessa. Ja nyt tämä aihe, Kristus Jumala uhrikaritsa, niin perustuu, ja mä otan tästä tämän muutaman eläinuhrin, ja kuinka Jumalan sana, pyhä henki on avannut sitten siellä vanhan liiton puolella, mitä merkitsee se eläinuhri ja tämä täyttymys sitten Kristuksessa. Meidän sisäinen vapautumme on kiinni siitä, että kuinka Jumalan sanan totuus sulaa. Wikstein yhden raamatutun, niin kuin kuuntelin, niin siinä Wikstein sanoi, että eräs hänen uskoystävänsä vanhempi työntekijä oli lähettänyt hänelle erään raamatun kohdan, kun hän lähti Keniaan lähetystyöntekijäksi. Ja Wikstein, joka on niin valtava hyvä raamatun opettaja, sanoi, että hänellä meni 10 vuotta ennen kuin hänelle aukesi se raamatun kohta, mikä tämä vanha saarnamies oli hänelle antanut sinne Keniaan. Ja nyt raamattu sanoikin, että sana hyödyttää meitä vasta siinä suhteessa, kun se sulaa meihin. Eli tieto paisuttaa, mutta se, että se sana sulaa meihin, niin se on asia ydin. Ja tämä on hyvin tärkeä meille sisaret ja veljet, että Jumalan sana sulaa meihin. Että pyhä henki saa se meissä elämäksi. Johanneksen evankeliumissa 7. luku ja 38. Tässä meidän käännöksessä on hiukan väärin, mutta Raamattu kansalle kääntää se oikein. Se kuuluu näin, että joka uskoo minuun niin kuin Raamattu sanoo, hänen sisimmästään on juokseva elämänveden virrat. Eli joka uskoo Jeesukseen niin kuin Raamattu sanoo, hänen sisimmästään. Se on aika paha käännösvirhe tässä, ihan sanajärjestysvirhe vaan tässä meidän 38 uuden testamentin käännöksessä. Mutta oikea käännös on näin, se näkyy King Jamesissa ja se näkyy kaikissa näissä vanhoissa käännöksissä. Että kannattaa ihan korjata oman raamattuun, koska tämä ajatus, mikä tässä on pyhä henki antanut, joka uskoo Jeesukseen Kristukseen niin kuin Raamattu sanoo, niin siitä me ymmärrämme sen, että kun me tullaan uskoon, niin me tunnetaan Kristusta todella vähän. En minä ainakaan tuntenut ihan, se oli äärettömän vähän. Mutta se ei ollut siitä tiedosta kiinni, että saanko synnit anteeksi. Kun me annettiin elämä Herramme johtoon, niin hän otti meidän elämämme, tuli asumaan pyhän henkensä kautta meihin, mutta sen jälkeen alkaa tämä tie. Me tultiin vasta tielle. Ja nyt me ollaan tällä tiellä. Kuinka kauas kukin on ehtinyt, sitä en, se on meidän oma asiamme, mutta meidän on hyvä, että me mennään tätä tietä eteenpäin. Ja tämä tie on juuri tämä, missä määrin Jumalan sana sulaa meissä elämäksi. Tuo uhrimerkitys on siinä mielessä mielenkiintoinen, kun sehän on levinnyt pakana kansoihinkin ja alkukantaisiin kansoihin. Kaikissa kansoissa on kuitenkin ja ihmisillä on Jumalan puhaltama henki. Ja jokaisessa ihmisessä omatunto toimii ainakin alkuvaiheessa jollain tavalla. Ja Jumala tarkoittikin, että omatunto on sellainen viisari, koska kun Jumala loi ihmisen, niin ei siellä ollut mitään lakia. Se oli vain tämä omatunnon laki. Se oli siihen saakka, kun Moosekselle annettiin sitten siellä, kun ne oli Egyptistä lähteneet, niin laki. Siihen saakka Jumala tuomitsi oman tunnon lain mukaan, eli juuri se äänen mukaan, jonka Jumala oli pannut meidän sydämiin. Meilläkin on tämä oma tunto, silloin kun maailmassa oli, niin kyllä se oli siellä, mutta sitten pikkuhiljaa se turtui, kun syntiin meni yhä syvemmälle ja syvemmälle. Se turtui, sen pystyi turuttamaan ja Raamattu varoittaakin, että joidenkin oma tunto on poltiraudalla merkitty. Silloin tilanne on todella paha. Niin tämä tämmöisen pakanakansojenkin uhri on tullut sieltä niin, että he haluavat sovintoa Jumalan kanssa. Heillä on jonkunlainen syyllisyyden tunto tai he jotain pelosta uhraavat. Ja tämä on ollut kautta historian. Ja nämä uhritoimituksia oli jo ennen lakia. Siellä ensimmäiset uhrit jo tuli Kain ja Aabelin kohdalla ja Aabel ymmärsi. En tiedä mistä Aabel oli saanut se ymmärryksen, mutta hän toi otollisen uhri, eläinuhrin. Veri vuoti Aabelin uhrissa. Kainin uhri oli Jumalalle
ei ollut sovelias. Se oli oman työn ansio, minkä hän toi. Aabel toi veriuhri, viattoman uhri oman syntisen elämänsä puolesta. Ja sen tähden tämä uhrin merkitys, tämä on hyvin tärkeä. En minä sano, että mä ymmärrän tästä paljon. Tämä on hyvin laaja asia, äärettömän laaja asia. Mutta voi olla näin, että aivan niin kuin valtamerestä semmoisella kahvikupilla vähän haluaisi ammentaa teille tänä päivähetkenä tästä, mitä uhri merkitsee minulle ja sinulle. Koska tässä on meidän rauhamme syvin syy, perusta. Jos tämä ei sula meihin, niin me ollaan rauhattomia, me ollaan onnettomia. Mutta kun tämä uhrin merkitys tulee ja sulaa meihin, niin me tunnemme syvää oman tunnon lepoa ja rauhaa. Ja tämä Jumala haluaa, niin kuin laulussa tuossa sanottiin, antaa jokaiselle. Ilman verenvuodatusta ei koskaan ollut syntiä anteeksi antamusta. Ei vanhan liiton aikana eikä uuden liiton aikana. Aina piti viaton kantaa se uhri tai sen toisen synnit, tai sitten se synnintekijä itse kantoi ne ja kantoi sen taakkansa. Ja tämä on tämä asian ydin. Nyt kun Raamattu puhuu tästä Israelin kansasta ja sen vaelluksesta, niin se on kaikki esikuvaa meille. Ensimmäinen korintolaiskirje tuokin tässä hyvin tämä esiin, ja meidän kannattaa lukea tämä, kuinka meidän tulee suhtautua vanhaan testamenttiin, ja sitä kannattaa myös lukea, aivan rukoille lukea, koska sieltä avautuu vasta todella syvästi sitten täyttymys uudessa liitossa. Mä luen, mitä Paavali Pyhän Hengen kautta on kirjoittanut, ensimmäinen korintolaiskirje, 10. luku tästä Israelin kansan vaelluksesta, meille osoitettu, seurakunnalle osoitettu kehoitus. Sillä minä en tahdon, veljet, pitää teitä tietämättöminä siitä, että isämme olivat kaikki pilven alla ja kulkivat kaikki meren läpi, ja saivat kaikki kasteen Moosekseen pilvessä ja meressä, ja söivät kaikki samaa hengellistä ruokaa, ja joivat kaikki samaa hengellistä juomaa. Sillä he joivat hengellisestä kalliosta, joka heitä seurasi, ja se kallio oli Kristus. Mutta useimpiin heistä Jumala ei mielistynyt, koskapa he hukkuivat erämaassa. Tämä tapahtui varoittavaksi esimerkiksi meille, että me emme pahaa himoitsisi niin kuin he himoitsivat. Älkää myöskään ruvetko epäjumalan palvelijoiksi, kuten muutamat heistä, niin kuin kirjoitettu on, kansa istui syömään ja juomaan, ja he nousivat iloa pitämään. Älkäämme harjoittako haureutta, niin kuin muutamat heistä haureutta harjoittivat, ja heitä kaatui yhtenä päivänä 23 000. Älkäämme myöskään kiusatko Herraa, niin kuin muutamat heistä kiusasivat ja saivat käärmeiltä surmansa. Älkääkä napisko, niin kuin muutamat heistä napisivat ja saivat surmansa tuhojalta. Tämä, mikä tapahtui heille, on esikuvallista ja on kirjoitettu varoitukseksi meille, joille maailman aikojen loppukausi on tullut. Sen tähden, joka luulee seisovansa, katsokoon, ettei lankea. Tässä on seurakunnalle annettu opetus. Vanhan liiton, Israelin kansan vaiheet ja vaellus, niin Jumala haluaisi säästää meidät näiltä samoilta ongelmilta ja samoilta kapinoilta ja napisemiselta, mitä Israelin kansa siellä erämaassa ja vaelluksellaan teki. Kristus on Jumalan antama uhri. Taivaasta tullut uhri ja uhri karitsa. Juutalaisillehan nämä asiat on paljon paljon selvempiä kuin meille pakanoille. Siellä kun Jeesus tuli, Johanneksen evankeliumissa sanotaan ensimmäinen luku ja 36, niin Johannes kastaja, kun näki Jeesuksen, niin Raamattu sanoo näin, ja kiinnittäen katsensa Jeesukseen, joka siellä käveli, hän sanoi, katso Jumalan karitsa. Katso Jumalan karitsa. Ajatellaan, että Johannes oli siellä saanut jo sanoman, että hänen jälkeensä tulee suurempi kuin hän on. Hän oli profeettana siellä. Hänelle Pyhä Henki oli avannut jo sitä, että Jumala antaa karitsan, uhrin, joka kelpaa Jumalalle, joka sovittaa Jumalan pyhät vaatimukset ja tulee meille armon kautta. Niin Johannes kuulijoille sanoo Jumalan karitsa. Juutalaiset ymmärsivät aika paljon jo siitä, mitä merkitsi tämä sana Jumalan karitsa. Se tiesi sitä, että tämä Jeesus tullaan uhraamaan. Tämä kuolee, tämä Jeesus. Ehkä ei tiennyt vielä millä tavalla ja miten se tapahtuu, mutta tiesi sen lopputuloksen ja mihin se johtaa. Kun kansa oli lähtenyt Egyptistä, Israelin kansa, niin aivan siinä jo alkuvaiheessa Mooses tuli sinne vuorelle, jossa Jumala antoi lain, eli tämä moraalilain, 10 käskyä. Ja sitten tämän moraalilain jälkeen Jumala antoi uhrilait.
Israelin kansa ei ole koskaan, samaten kuin me Uuden liitonkaan uskovaiset, niin ei me koskaan pelastuttu sen kautta, että on niin hyvin vaellettu. Ei juutalaisetkaan sen kautta pelastuneet, vaan juutalaiset pelastuivat eläinuhrien veren kautta, jos he uskoivat siihen, mitä Jumala siitä sanoi, mitä se uhri merkitsi. Vanhan liiton pelastus perustui myös uskoon, mutta se perustui vain siihen esikuvan uskoon, joka tähtäsi Kristukseen. Mutta me, jotka nyt näemme tämän uudesta liitosta ja tämän täyttymyksen, eläinuhrien täyttymyksen, niin se kertoo meille nyt paljon, paljon enemmän näistä eläinuhreista. Siellä oli 6 pääuhria. Kaikkia uhrinimikkeitä oli yli 20 erilaisia uhreja. Ja nämä 6 pääuhria, mitkä mainitaan sitten siellä 3. Mooseksen kirjan järjestyksessä, niin ne kaikki kuvaavat Kristusta, eli yhdessä uhrissa, Kristuksen uhrissa, kaikki nämä vanhan liiton uhrit täyttyivät. Ja nyt me emme ymmärrä sitä ennen, että mitä Kristuksen uhri merkitsee, ennen kuin me katsomme, että miten monta eri vaatimusta Jumalalla oli näissä uhreissa ja odotusta. Näissä 6 uhrissa, eläinuhrissa, oli 2 sellaista uhria, josta sanottiin, että ne eivät olleet otollisia Jumalalle, vaikka ne oli uhria. Se oli syntiuhri ja vikauhri. Sitten muista sanotaan uhreista, että ne olivat otollisia Jumalalle. Uhrisavu kun nousi, niin se oli Jumalalle mieluista. Kaikki nämä kuvaa Kristuksen eri puolia, Golgatan ristin tapahtumaa. Nyt hebrealaiskirja sanookin 10. luku ja 1 näin. Koska laissa on vain tulevan hyvän varjo, ei itse asian olemusta, ei se koskaan voi samoilla jokavuotisilla uhreilla, joita he alinomaan kantavat esiin, tehdä niiden tuojia täydellisiksi. Eli nämä eläinuhrit jäivät aina vajaiksi. Niitä piti uhrata Kristuksen kuolemaan Golgatatyöhön asti, mutta ne olivat vain varjo siitä, mikä oli tulossa, ja niitä piti kantaa aina joka vuosi ja jatkuvasti. Oli sellaisia uhria, esimerkiksi polttouhri, se piti joka päivä palaa, ja sen savu piti nousta Israelin kansan puolesta Jumalan kasvojen eteen. Nämä varjot, mehän ymmärrämme varjosta, että se on semmoinen epämääräinen, ei siellä näy yksityiskohtia. Se on pitkästi pitää selittää sitä, että se varjo antaisi jonkun kuvan sitä kohteesta, mistä se varjo lähtee. Ja sen tähden näidenkin tarkastelu on siinä mielessä hyvin hyödyllistä, ja Pyhä Henki on näitä näin tosin tarkkaan selvittänyt. Kaikki vanhan liiton temppelirakennukset, pappien puvut, kaikki ne menot, kaikki kuvaa Kristusta. Ja niistä on todella hyviä kirjoja kirjoitettu. Muun muassa Karkel, McIntosh ja yksi Hessler. Näistä on Jumala avannut näille vanhoille tutkijoille ja nöyrille Raamatun totuuden etsijöille todella syviä kuvia, että mitä nämä merkitsee. Jos on mahdollista tämmöistä klassista oikein hyvää Raamatun tutkimusta tutkia, niin esimerkiksi McIntoshin kirjat kannattaa lukea, nämä 5 Mooseksen kirjaa. Nyt me lähdetään tarkastelemaan nyt näitä vanhan liiton uhria, että mitä nämä tarkoittaa, koska ne on täytetty Kristuksessa. Ja ensinnäkin tämä syntiuhri, eli rikosuhri ja vikauhri, nämä olivat ensimmäiset uhrit ennen kuin voitiin astua Jumala eteen. Jumala eteen ei voinut tulla polttouhrin kautta, vaan piti tulla tämän syntiuhri ja vikauhrin kautta. Ja nyt tämä synti ja vikauhri olivat justiin niitä, jotka eivät olleet Jumalalle suosiollisia, mutta ne piti uhrata, koska tämä syntiuhri ja vikauhri koski sen ihmisen omaa syntitilaa. Tässä syntiuhrissa ja vikauhrissakin on 2 sellaista eri näkökohtaa. Eli tämä syntiuhri, rikosuhri oli sellainen, että se piti tuoda, kun se ihminen itsessään, se luomus oli jo syntinen Jumala edessä. Eli tämä Aadamilta peritty synnin taipumus oli siinä ihmisessä. Tämä rikosuhri, syntiuhri piti tuoda sen takia, ennen kuin astuttiin muiden uhrien kanssa Jumalan kasvojen eteen. Ja vikauhri oli taas sellainen, että tämä syntinen olemus oli aiheuttanut synnillisiä tekoja, ja tämä ihminen oli tehnyt synnin tekoja, niin se piti tuoda sitten myös Jumala eteen, ja se eläinveri, joka vuoti, se puhdisi sitten myös ne teot. Mutta nämä olivat ne 2 uhria, jotka piti tuoda ennen kuin voitiin astua Pyhän Jumalan kasvojen eteen. Ja nämä kertovat todella paljon siitä, mitä Kristus Golgatalla teki. Sitten kun tätä vikauhria
ajattelee tästä, joka kohdistuu näihin tekoihin, niin Raamattu sanoo, että mikä on hyvin sellainen varoittava tähän lopuaikaan, mikä heijastuu nyt paljon. Nimittäin sananlaskut 15. luku jäi 8 sanoo näin, että jumalattomien uhri on Herralle kauhistus, mutta oikeamielisten rukous on hänelle otollinen. Nyt tänä päivänä on paljon tilannetta, että tullaan uskomattomana Jumala eteen ylistämään ja kiittämään Herraa. Se on huulteuhri. Ja tämä sama pätee Uuden liiton aikana myös. Jumala ei ole suosiollinen niille, jotka ilman uudesti syntymistä tulee uhraamaan, koska siinä toteutuu tämä. Se on jumalattoma uhri. Ja nämä ei ole mitään semmoisia leikiasioita Pyhä Jumala edessä, että me katsomme hyvin kevyesti, kun nuoret jammaavat siellä ja uudesti syntymättömiäkin on monet. Kyllä uskovaisen uhri ja ylistys on otollinen Jumalalle, mutta uskomattoman kiitos ja ylistys, se on vaarallinen uhri Jumalalle. Aivan niin kuin sama, kun mennään ehtoolliselle väärälle mielelle, sinne vain mennään sitä varten, että jos saa synnit anteeksi, saa jatkaa ja taas käydään ehtoollisella. Nämä järjestykset näissä Jumalan sanoissa, Jumala on pyhä Jumala. Se näkyy vanhasta liitosta monesta kohtaa, että Jumala oli hyvin ankara näille. Siellä väärää tulta toi nämä Aaronin kaksi poikaa. He vaan ajattelivat, että ei se niin nuukaa ole. He ottivat hiilipannuun toista tulta, minkä Jumala oli sanonut, että se pitää ottaa sitä pyhää tulta sieltä, minkä Jumala oli säätänyt. Nämä jotenkin ajatteli nämä pojat, kun ne oli muutenkin jo mennyt pieleen siinä uskoelämässään, että ei, mitä se on kun tuli. Ei se ole näin. Jos Jumala sanoo jotain, niin Jumala tarkoittaa juuri sitä. Ja tämä on tämä lopuajan heikkous. Kun Jumalan pelko puuttuu, meistä tulee hyvin välinpitämättömiä Jumalan sanalla. Me ajattelemme Jumalasta aivan väärin. Jumala on äärettömän tarkka omasta sanastaan. Hän on antanut niin kalliin uhri meidän puolestamme, että meidän pitää olla aralla mielellä näitä asioita edessä. Ja silloin Jumalan pelko on viisauden alku. Jotka tietämättään tekee jotain virheitä, niin se ei ole niin paha, mutta uskovaisina meidän, jotka ollaan kauankin oltu uskossa, niin meidän tulee kyllä ymmärtää, että ei näiden asioiden kanssa ole leikkimistä. Me astutaan kerran Pyhä Jumala eteen yksilöinä siellä meitä. Me saadaan, jos päästään perille, me saadaan siellä palkkaa, mutta jos ollaan menty pieleen, niin toivon mukaan meillä on aina mahdollisuus uudistaa, tehdä parannusta. Pappisvihkimys, toimitus, uhritoimitus ja sitten tämä, sanotaan tämä suuri sovintuspäivä, ne kuvaa hyvin tätä meidän sisääntuloa, eli sitä, kun me uudesti synnymme ylhäältä, kun me saadaan tulla Jumalan valtakunnan lapsiksi. Mehän ollaan Jumalan papistoa. Jokainen uudesti syntynyt on Jumalan papistoa. Ensimmäinen Pietarin kirja, 2. luku ja 9 sanoo, mutta te olette valittu suku kuninkaallinen papisto, pyhä heimo, omaisuus kansa, julistaaksenne sen jaloja tekoja, joka on pimeydestä kutsunut teidät ihmeelliseen valkeuteensa. Me ollaan pappia ja tämä pappisvihkimys me on saatu silloin, kun me on tultu uskoon. Sehän ei tarkoita sitä, että meidät on kutsuttu johonkin määrättyyn tehtävään vielä siinä vaiheessa, että me tullaan vähän tähän pappissukuun mukaan ja sitten Jumala antaa siellä erilaisia kutsuja, niin kuin Efesolaiskirjassa sanoi, että Jumala sitten kutsuu ja valtuuttaa ja armoittaa erilaisiin tehtäviin. Me jokainen ymmärrämme ja koemme sen, että meissä asuu vielä tämä vanha Aadami. Ei me olla erossa siitä valitettavasti ja tämä sisällissota, sitä käydään loppuun asti. Tuossa löysin taas yhden vanhan K.A. Pohjakallion kirjan. Se on 54, oli kirjoittanut sellaisen kirjan kuin Pääsenkö perille tai Pääsenkö taivaaseen. Mä muista kummipäin se on. Mutta vajaa puolet nyt on lukenut sitä, niin kyllä mä ihailen näitä vanhoja julistajia. Kerta kaikkiaan, niin siellä on sellaista syvyyttä siinä, kun tämäkin julistaja siinä kirjoittaa siitä, että pääsenkö perille. Tämä on kaikista tärkeä asia sinulle ja minulle. Kun on kerran tultu uskoon, niin nythän meidän on kaikista tärkein kysymys juuri tätä, että pääsekö me perille asti. Me ollaan vielä matkalla, ei me olla perillä. Tämä on ensi askel ikuisuudessa. Se on alkanut meidän jokaisen kohdalla ja meidän pitäisi muistaakin se, että pelastuksen tärkein asia Jumalan silmissä on se, että me päästään perille. Jos löydätte sellaisen kirjan tämä K.A. Pohjakallion kirjan, se on 54 kirjoittanut, niin kannattaa lukea. Yleensäkin näitä vanhoja julistajien kirjoja kannattaa lukea. Kuunnelkaa Wikstenin kasetteja. Siellä on varmaan lähes 100 raamattutuntia tuolla löytyy. Kuunnelkaa niitä. Hengen ravintoa tulee. Siellä on niin syvää, hyvää opetusta, että jos kokee hengen nälkää, niin ei muuta kuin sieltä kuulumaan ja silloin saa
hyvää, hyvää opetusta, hyvää Jumalan sanaa. Se ruokkii meidän sisintä elämää. Nyt tämä konkreettisesti tämä uhritoimitus oli seuraava. Sekin kannattaa niin kuin nähdä, että me ymmärrämme sen, että kuinka suuret kärsimykset oli Jeesuksella, meidän Herrallamme, joka täytti kaikki nämä uhrit. Kaikki uhrit täytettiin Kristuksessa. Koko Jumalan valtava pyhä vaatimus, vanhurskaan Jumalan odotukset, laki, kaikki täytettiin yhdessä uhrissa, niin kuin hebrealaiskirjassa sanotaan, Kristuksen uhrissa. Ja nyt tämä yksi osa tästä uhrista oli, mikä meillä on ensimmäisenä, niin Jeesus täytti sen Golgatan ristillä siinä, mikä mainitaan ja tulee hyvin esikuvan kautta ja sitten myös Uuden testamentin kautta esiin. Ensimmäinen tapahtuma siinä eläinuhrissa oli se, että tämä israelilainen uhraaja tuo elävän, virheettömän, elinvoimaisen eläimen sinne Jumalan kasvojen eteen, pappien eteen, uhrattavaksi. Ne tulevat sinne konkreettisesti eläimen kanssa. Ja tämä uhripiha oli jo sellainen, kun siellä oli uhritoimitus menossa, niin siellä oli veren tuoksu, siellä oli sellainen kuoleman haju, koska siellä uhrattiin eläimen, siellä oli paljon verta. Tämä kaikki tässä ajassa, niin me ajattelemme, että tämä on raakaa toiminta, niin se onkin, koska synti on, Jumala vihaa syntiä. Tämä on erittäin raakaa tämä kaikki, mikä näkyy vanhan liiton puolella. Ja Jumala haluaa siellä osoittaa pyhän hengen kautta, että ei synnin kanssa ole leikkimistä. Jumala näkee tämän asian näin. Se on kuoleman kysymys, joka syntiä tekee, sen on kuoleminen. Joku pitää kuolla, joko se synnin tekijä tai uhri. Siinä on vain kaksi vaihtoehtoa, niin tässä elämässäkin. Tänä aikana ihmisiä menee valtava määrä kadotukseen sen tähden, että heillä ei ole uhria. He ylen katsovat Kristuksen, he pilkkaavat häntä, ja kun he kerran astuvat Jumalan eteen, ei heillä ole uhria. Meillä on uhri sinulle ja minulla, kun me uskomme Jeesuksen Kristukseen. Ja me tullaan uhrin kanssa Jumalan eteen. Ja nyt tämä uhrin merkitys on sen tähden niin tärkeä. Eläimen kanssa tultiin sinne sitä varten, että se eläin tuotiin tapettavaksi. Se tuotiin sitä varten, että se eläimen veri pitää vuotaa siellä. Uhrin tuoja tuli siihen papin eteen ja Raamattu sanoo Jumalan kasvojen eteen. Ajatelkaa, että vanhan liiton aikana jo Jumala katsoi sitä tilannetta, että kun israelilainen tuli uhraamaan eläintä, sanotaan Jumalan kasvojen eteen. Ei se tullut yksin sen papin eteen, vaan se tuli Jumalan kasvojen eteen. Ja nyt kun tämä uhraaja tuli siihen Jumalan kasvojen eteen, niin se eläin asetettiin siihen, että se pian tapetaan. Se uhritoimituskin on raaka toimitus, mutta se piti olla sellainen. Nyt tämä syntinen israelilainen, joka koki, että hän on syntinen, hän kaipaa sovitusta Jumalan kanssa, tuli sen kanssa, piti laskea kädet sen uhrin päälle. Se oli toinen vaihe, Jumalan kasvojen edessä. Heti kun tämä syntinen israelilainen laski kätensä sen eläimen päälle, hänen syntitaakkansa siirtyi sen eläimen päälle ja samalla eläin uhrattiin. Eli se siirtyi välittömästi sen uhrin tuojan synnit, rikokset sen eläimen päälle, joka tapettiin. Ja se eläimen veri, joka tuli sitten, niin sitä pirskoteltiin sitten temppeliin ja temppelin sarviin. Mutta niin kuin tässä syntiuhrissa ja rikosuhrissa, niin se ei ollut Jumalalle otollinen. Sen tähden Jeesus sanoi myös siinä vaiheessa, kun hän oli tässä syntiuhrina ristillä, Jumalani, Jumalani, miksi hylkäsit minut? Eeli, Eeli, sabaktaani. Jumalani, Jumalani, miksi hylkäsit minut? Jeesus oli siinä hetkessä juuri se tilanne, hänen päällensä siirrettiin ihmiskunnan synnit. Hän kantoi sen ja kuoli, antoi henkensä. Juuri ennen kuolemaansa Jeesus teki sen, mitä eläinuhrissa tapahtui, kun pappi vilsi kurkun auki, veri vuoti. Ja silloin syntinen ihminen oli vapaa. Eläin kantoi, viaton eläin kantoi sen israelilaisen synnit. Syntiuhrissa, rikosuhrissa tapahtui se, että tämä syntinen olemus tuli siihen. Vikauhrissa, joka oli myös samanlainen toimitus, sitten nämä teot, joita tämä israelilainen oli tehnyt, siirtyi myös se uhrieläimen päälle. Pappisvihkimyksessä oli hiukan erilaista vielä lisää, siinä oli kaksi kaurista. Se toiminta oli erilainen. Toinen eläin tapettiin, toinen pistettiin Asaelille, eli erämaahan, joka vei synnit, niin kuin Raamattu sanoo, niin kauas kuin itä on lännestä, viedään meidän syntimme meren syvyyteen ja hukutetaan. Nämä ovat valtavan kirkkaita, ihania kuvia, kun ajattelee sitä, että
että mistä meidän vapaus johtuu, mistä johtuu oman tunnon vapaus. Ei ne ole mitään semmoisia teorioita, että minä tunnen vapautta. Se on konkreettista oman tunnon vapautta. Ja Jumala haluaa, että me konkreettisesti tunnetaan, että meidän oma tuntomme on vapaa. Koska eihän meitä muuten voi erottaa millään muista ihmisistä, jos ei me olla sisäisesti vapaita. Me ollaan aivan samanlaisia kuin syntiset ihmiset, jos me ollaan samanlaisessa tilanteessa. Totta kai meillä on vaikeuksia, eihän se sitä ratkaise, mutta nämä vaikeudet ja kaikki voidaan voittaa juuri sillä, että meidän sisäinen elämämme on vapaa. Ja tänä päivänäkin Jumala haluaa vapauttaa sinut, sisko ja veli, näiden uhrien uskomalla siihen, mitä Kristus on Golgatan tehnyt. Mutta se vaikuttaa vasta siinä vaiheessa, kun se sulaa. Heidän kuulemansa sana ei heitä hyödyttänyt, kun se ei uskossa sulautunut, sanotaan hebrealaiskirjan 4. luku. Israelilaisilla oli tämä ongelma, ja se on paljon meillä suomalaisillakin. Meistä on tullut uskonnollisia Suomessa. Me harrastetaan näitä, tehdään tapoja tämmöisiä, mutta meiltä puuttuu se konkreettinen kokemus moniltakin. Minä olen ainakin huomannut, että monet on aivan niin kuin ajattelee, että onko tuo vapaa. Me tarvitaan konkreettista vapautta, ja Jumala haluaa antaa sen, ja me voidaan saada se, koska Jumala sanassaan sen lupaa, uskon kautta. Nyt Jeesus sanoi tästä tilanteesta, joka liittyy tähän syntirikosuhriin ja vikauhriin, tuolla Johanneksen evankeliumissa 3. luku, jakeet 14 ja 15 näin. Ja niin kuin Mooses ylensi käärmeen erämaassa, niin pitää ihmisen poika ylennettämän, että jokaisella, joka hänen uskoo, olisi iankaikkinen elämä. Te muistatte vanhasta liitosta sen tapauksen, kun Israelin kansahan kapinoi monta kertaa siellä Jumalaa vastaan. Ja Mooses oli aivan jo lopettamassa koko tehtävänsä, hän oli niin väsynyt siihen Israelin kansan kapinaan ja napinaan. Ja sitten tuli käärmeitä, Jumala lähetti käärmeitä tämän Israelin kansan sekaan, ja sitten Herra antoi merkin, joka viittaa uuteen liittoon Kristukseen asti. Nämä kaikki on ihania esikuvia siinä mielessä, että Kristuksessa on tämä täyttymys. Niin hänen piti tehdä vaskikäärme, joka laitettiin kepin nokkaan, ja se nostettiin siellä Israelin kansan yläpuolelle. Ja Mooses sanoi, että jokainen, johon käärme on purrut, niitä käärmeitä oli tosi paljon siellä Israelin leirissä, jokainen, joka katsoo, siinä sanotaan oikein kiinnittää katseensa siihen vaskikäärmeeseen, tulee terveeksi. Käärmeen purema ei aiheuta mitään. Ja se ei ole sellainen katse, että se vilautetaan sinne, vaan se on katse jäi siihen vaskikäärmeeseen. Tämä on kuva Kristuksesta. Niin kuin Mooses ylensi käärmeen, niin pitää ihmisen poika ylennettämään. Eli Golgatan ristin tapahtuma on meille äärettömän tärkeä. Tänä aikana tässä näissä virtauksissa on sellaisia piirteitä, että ristiä halveksitaan. Se on vain niin kuin sellainen välikappale, sellainen, josta ammennetaan kaikki se lupaukset, mutta ei ymmärretä ollenkaan ristin merkitystä, mikä on se, että siellä vanha ihminen kuolee Kristuksen kanssa. Rististä tehdään sellainen kevyt symboli, että sieltä saa nyt ammentaa, kun siellä on kaikki ansaittu, kaikki lupaukset, kaikki ammennetaan tältä Kristuksen ristin kautta. Aivan niin kuin häväistään koko se ristin syvyys, mitä se merkitsee. Kun ristin kanssa lähti teloitettava, minne meni, se tiesi, että hän varmasti kuolee. Kukaan ei tullut ristiltä elävänä takaisin. Jos ei ne kuolleet ristillä, ne tapettiin sitten lopuksi. Ne roikkuu siellä määrätty aikaa. Jeesus oli siellä suhteellisen lyhyen aikaa, mutta monet oli pitkäänkin. Saattoi mennä päiväkausiakin, mutta varma asia oli, että ristillä ihminen kuoli. Ja tämän tähden tämä ristin kuolema, jossa sanotaan, että meidät on yhteen naulu, me ollaan yhdessä kuoltu Kristuksen kanssa ristillä, niin tämä merkitsee myös sitä meidän vanha ihmisemme kuolemaa. Risti on teloituspaikka, se ei ollut mikään semmoinen kevyt tilanne. Nyt tämä Mooseksen vaskikäärme, joka oli siellä, pelasti sitten nämä juutalaiset, eivät kaikki varmaan katsoneet siihen, koska kaikkihan olisivat vapautuneet siitä käärmeiden myrkystä. Mutta toiset ajattelivat, että tuohon ihan typerä temppu, eli he eivät uskoneet siihen sanaan. Mutta kaikki todella se toimi, jotka katsoi siihen vaskikäärmeeseen, niin he eivät kuolleet. Mutta siellä kuoli kansaa paljon, eli ne, jotka kuoli, niin eivät uskoneet siihen, mitä Mooses sanoi. Nyt kun tämä katse Kristukseen meillä uuden liiton aikana, niin merkitsee sitä, että tämä Golgatan työ ei saa koskaan väistyä meidän uskovien silmistä. Me ei koskaan kasva, eikä saa kasvaa siihen, että tämän mukavasti jäisi taakse tämä risti. Vaan Paavalikin, kun tuli puhumaan korintolaisille, niin hän sanoi, että risti oli se pääasia,
minkä hän halusi tuoda. Heikkoudessakin hän toi ristin sanomaa. Se on tänä päivänä meille aivan yhtä tärkeää kuin silloin, kun me uskoon tulimme, että me katsomme häntä, joka Golgatalla on riippunut sinun ja minun syntien tähden. Siellä on valtava uhritapahtuma tapahtunut. Sen jälkeen, mitä tapahtui, on todella suurta myöskin, koska sieltä alkaa sitten haudan jälkeen uusi elämä, ylösnousumuselämä. Mutta se lähtökohtakin tuntuu olevan tänä päivänä monilla hukassa tänä aikana. Monilla sellaisillakin, jotka kauan ovat olleet uskossa, niin tuntuu, että on ajan hukassa. Me tarvitaan aivan niin kuin uutta sellaista nöyrtymistä Jumalan edessä ja armoa, että armahda meitä Herra, että nämä kalliit aarteet eivät valuisi hukkaan, vaan me ymmärtäisimme niitä. Tämä yksi uhri, joka Jeesus Kristus täytti kaikki nämä nimikkeet, joita yli 20 ja nämä 6 pääuhria, on Jeesuksessa Kristuksessa meille lahjoitettu. Tästä vikauhrista voisi sen verran vielä tähän ottaa, että tämä vikauhrin toimitus tuo myös muutamia hyvin tärkeitä opetuksia tähän uuteen liittoon. Eli tämä vikauhri, joka koski näitä synnillisiä tekoja. Me jokainen koemme, että me ollaan armahdettuja syntisiä. Ei meistä tule sillä tavalla pyhiä, että me ollaan, voidaan sanoa, että minä olen pyhä. Me ollaan Kristuksessa vaan pyhiä. Me ollaan armahdettuja syntisiä. Ja Jumala näkee sinut ja minut Kristuksessa ja tämän uhriveren kautta. Sen tähden, kun tämä Jumalan sana uskon kautta meissä on ja asuu, niin me saadaan nähdä siinä mielessä tämän asemamme valtavana armona, että Jumala ei katso meitä ohi Kristuksen, vaan hän katsoo aivan niin kuin sillä vanhan liiton aikanakin, niin Jumala katsoi siihen ihmiseen sen kautta, että eläin oli kantanut, veri oli puhdistanut, se israelilainen oli puhdistettu, tai se oli vanhan liiton aikana peitetty se synti. Uuden liiton aikana Kristuksen veri poistaa meistä synnin. Eli me ollaan Kristuksen sisällä siellä, ja tämä uhriveri, joka Golgatalla vuoti, niin Jumala katsoo tämän kalliin uhriveren kautta. Me ollaan aivan pyhät, vaikka me ollaan vajavaisia, niin pyhä Jumala edessä, niin kauan kuin me ollaan Kristuksessa. Mutta sitten, jos sieltä lähdetään pois, niin me ollaan jälleen lajin alla. Kristuksessa on aina armo, me kasvamme Kristuksessa, mutta sieltä saa lähteä poiskin. Ei Jumala meidän vapaata tahtoa poistanut uskovaisilla. Ja sen tähden tämä lopuaika onkin niin vaarallista, kun Raamattu sanoi, että viimeisinä päivinä monet luopuvat uskosta. Eli tulee joku tällainen tilanne, että he näkevät niin vähän arvoisa, niin kuin Esau näki sen. Hernerokasta möi esikoisuutensa. Esikoisuus on yksi valtava kuva myös tästä Jumalan lupauksista. Eli tämä on tämän meidän lopuajan suuri vaara, mistä Jeesus oli niin murheellinen, äärettömän murheellinen, ja varoitti monia kertoja, että katsokaa, ettei kukaan teitä eksytä. Harhaoppi ja eksitys on 2 aivan eri asiaa. Harhaoppi huomaa aika kaukaa, mutta eksitystä ei huomaa, koska se on vain myrkkyä jonkun verran, että saadaan pikkuhiljaa vetävä vinoon, niin sitten se pitkän ajan päästä se on täysin vinossa. Sen tähden Jeesus sanoi ensimmäiseksi Matteus 24, kun opetuslapset kysyivät, että milloin tämä kaikki tapahtuu, mikä on tulemuksesi merkki. Ensimmäiseksi Jeesus sanoi, katsokaa, ettei kukaan teitä eksytä. Sitten vasta hän alkaa kuvaamaan niitä tilanteita. Ja me ollaan oltu siinä ajassa jo monta vuotta. Tämä vikauhrin yksi tällainen tärkeä opetus on se, että ennen kuin tätä vikauhria uhraaja lähti uhraamaan, niin hänen piti käydä sopimassa sen kanssa, jota vasta hän oli rikkonut. Eli tässä on suora viittaus jo Matteuksen evankeliumi, että jos tiedät, että veljellesi jotain sinua vastaan, niin mene ja sovi ennen kuin menet uhraamaan. Tämä on käsitetty täysin väärin, monet, minäkin olen sen ymmärtänyt pitkä aika aivan väärin. Mä olen ymmärtänyt sen näin päin, että se, joka on syytön, niin se pitää lähteä sopimaan nyt sen syyllisen kanssa ensimmäiseksi, että sulla on jotain minua vastaan. Ei se näin ole, vaan se syyllinen tietää, että sillä veljellä on minua vastaan, hänellä on velkaa sille toiselle. Ja sen tähden se, joka lähtee uhraamaan, niin se pitää käydä sopimassa se oma rikoksensa. Ja tämä vikauhri osoitti sen, että hänen piti mennä ennen kuin hän lähti sen vikauhrin kanssa Jumalan kasvojen eteen, hän piti mennä se israelilaisen luokse ja pyytää anteeksi ja piti maksaa vielä siihen 1/4 ylimääräistä. Eli tänäpänä puhutaan hyvin paljon anteeksi antamisesta, mikä on hyvä asia. Meidän tulee antaa anteeksi, vaikka kukaan ei pyydäkään anteeksi. Mutta se ei vapauta sen syyllisen omaa tuntoa. Ja tämähän on se asian tärkein kohta.
Syyllisen omatunto ei vapaudu sillä, että se toinen antaa siellä anteeksi Jumalan edessä, niin kuin Jeesus antoi anteeksi, Stefanus antoi anteeksi, mutta syyllinen kantaa syyllisyyttänsä niin kauan, kun Jumalan pyhän hengen sormi painaa. Sun pitää mennä sopimaan se veljesi kanssa. Tästä pitäisi pitää raamattotunti vielä oikein rautalankamalli näyttää tästä anteeksi pyytämisestä myös, koska tämä on aivan niin kuin kätketty siihen anteeksi antamisen sisään. Niin kuin Isä meidän rukouksessasi, anna meille anteeksi, niin kuin mekin annamme anteeksi niille, jotka meitä vastaavat rikkoneet. Siinähän me pyydämme isältä anteeksi, ja samalla tavalla me annamme anteeksi, joka meiltä pyytää. Matteus 18 puhuu siitä, että jos veljesi rikkoo sinua vastaan, vaikka kuinka monta kertaa tämä rikkoja tulee pyytämään anteeksi, niin aina meidän tulee antaa anteeksi. Mutta se, että se silotetaan tämä toinen puoli tästä pois, niin tämähän on saanut aikaan sen, että on valtavasti omantunnonvammaisia ihmisiä seurakunnissa. Valtava omantunnonvamma on meidänkin seurakunnassa näistä asioista. Ja se on virheellinen käsitys. Ne on vaikeita asioita. Ne on niin kuin tämä vikauhrin toimitus, mitä siihen kätkeytyy, ne on kaikista vaikeimpia inhimillisesti, koska me joudumme siihen tilanteeseen, että Jumalan sormi painaa. Se voi painaa niinkin voimakkaasti, että siellä joutuu aivan sairaalaan. Ne on niin vakavia asioita, ja kukaan ei halua varmasti siskoja veli kenellekään mitään pahaa, vaan me halutaan hyvää, ja että me päästään kerran taivaan kotiin kaikki. Jumala haluaa meidät perille saakka. Raamattu sanoo Jaakobin kirjeessä 5. luku jakeet 19 ja 20 näin. Veljeni, jos joku teistä eksyy totuudesta ja hänet joku palauttaa, niin tietäkää, että joka palauttaa syntisen hänen eksymyksensä tieltä, se pelastaa hänen sielunsa kuolemasta ja peittää syntien paljouden. Eli tämäkin asia, kun puhutaan kadonneesta lampaasta. Siitä on kauniita tauluja ja siitä tulee myös sellainen epämääräinen tai hiukan vääräkin kuva tulee äkkiä siitä. Eksynyt on sellainen, joka on lähtenyt pois Jumalan luolta. On mennyt jollain tavalla syntiin, niin kuin tässä sanotaan, jos joku teistä eksyy totuudesta. Nämä on eksyneitä lampaat, ja tänä päivänä on paljon eksyneitä lampaat. He ovat eksyneet Jumalan sanan totuudesta pois. Ei mitään viattomia siellä ole. Mutta Jumala rakastaa niitä, koska ne ovat siellä lauman sivussa, mutta jotain on tullut heidän elämäänsä. Ja nyt Raamattu sanookin, että jos joku teistä palauttaa tällaisen, niin hän tekee erittäin hyvän työn. Mutta tämä palauttaminen, tämä on se vaikea asia. Sen tähden Raamattu antaa siihen neuvon näin Galattalaiskirjeessä 6. luku jakeet 1 ja 2. Veljet, jos joku tavataan jostakin rikkomuksesta, niin ojentakaa te hengelliset häntä sävyisyyden hengessä. Ja ole varuillasi, ettet sinäkin joutuisi kiusaukseen, kantakaa toistenne kuormia ja niin te täytätte Kristuksen lain. Eli ei kaikista ole siihen tilanteeseen hakemaan niitä karitsijoita ja lampaita pois sieltä. Siinä Raamattu antaa neuvon, että ojentakaa te hengelliset, koska siinä on ojennuksesta kysymys. Nuhdekki on rakkautta, varoitus on rakkautta. Ja kun sanotaan profetioita, että ne pitäisi olla aina jotain semmoisia lempeitä, ei ne ole. Kyllä joskus Jumalan pyhä henki puhuu hyvinkin suoraan, koska Jumala tahtoo, että tämä eksynyt tulee takaisin ja ymmärtää nöyrtyä. Tämä meidän aikamme, tämä on erittäin ylpeää aikaa. Tämä on semmoista hengellisesti ylpeää ja maallisesti ylpeää aikaa. Ihmiset on hyvin herkkänahkaisia. Raamatun totuus koetaan hyvin herkästi loukkauksena. Mutta jos me ymmärrämme sen, että jos Jumala sanoo jotain, ei se ole se ihmisen puhetta. Ei meidän puheilla niin painoa ole, mutta jos se on Raamatun sanaa ja Jumala tämän kautta sanoo, niin ne on aina vakavia asioita, koska Jumala rakastaa sitä, jota hän rakastaa, hän kurittaa ja jopa ruoskiikin lastaan, ajattele, omaa lastaan. Wiksten piti tästä erittäin hyvän raamatutunnin yhden. Ja jos Jumala jättää tämän kurituksen ja ruoskimisen, niin sitten se on jo äpärä. Sitten se on saa mennä. Jossain vaiheessa pyhä henki lakkaa nuhtelemasta. Jos ihminen on niin niskuri, että ei ymmärrä, mistä on kysymys, niin Jumala antaa mennä, koska vapaa tahto säilyy loppuun asti. Sen tähden ei tule halpana nähdä Jumalan kuritusta, niin kuin Raamattu sanoo, vaan ollaan kiitollisia siitä.
Ja rukoillaan viisautta, että saisi ymmärtää sanaa niin, että Jumala ei tarvitsisi kovasti kurittaa. Minä ainakin pelkään kuritusta. Ja mä oon rukoillut, että anna viisautta. Ja Raamattu kehottaakin, että jolta puuttuu viisautta, anokoon. Jumala on luvannut antaa sitä. Mitä vähemmällä kurituksella pääsisi, niin totta kai se on helpompaa. Mutta ei voi sanoa, että meistä kukaan pääsee ilman kuritusta. Se on aivan varma asia. Me ollaan siinä koulussa tässä, ja varsinkin tässä lopuajassa. Mutta me ollaan armoajassa, ja nämä uhrit, jotka vanhassa liitossa kuvaavat Kristusta, niin oikein katse Kristukseen. Kaikki nämä Jumalan eläinuhrit, kaikki uhrivaatimukset, kaikki on täytetty yhdessä uhrissa Jeesuksessa Kristuksessa. Ja kun me uskoon tulimme, me otimme tämän uhrin, toimme sen Jumala eteen. Ja tämän uhrin kanssa me saimme kokea sen, että nyt me katsoimme uskossa Kristukseen ja me saimme kokea vapauden. Silloin kun sä uudesti synnyit, niin kuin minäkin Israelissa koin sen vapauden, mä olin hyvin ahdistunut sillä matkalla, äärettömän ahdistunut. Ja silloin kun se julkisen parannuksen siinä tein ja sanoin, että minä annan elämäni Jeesukselle, niin minä koin, kuinka minulta otettiin se syntitaakka pois. Se oli oman tunnon kokemus. Toiset kokee sen voimakkaampana ja toiset lievempänä, mutta minä uskon näin, että paljon syntiä tehnyt kokee sen voimakkaampana ja vähemmän syntiä tehnyt kokee sen lievempänä. Mutta joka tapauksessa se tapahtuu. Meidän synnit siirrettiin silloin Kolkatalle sinne 2000 vuotta sitten tapahtuneeseen ristin työhön ja me saimme vapauden. Ja Jumala haluaa kasvattaa meitä tässä vapaudessa ja armo ja rauha lisääntyy Jumalan ja meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen tuntemisen kautta. Sen tähden ei kannata halveksia Raamattutunteja. Tämä aika on myös sellainen, paljon puhutaan, että on turha kuunnella, me tiedetään Raamatusta kaikki. Ei me tiedetä vielä paljon mitään, minä ainakaan tiedä. Mitä enemmän tätä Raamattua lukee, niin sen pienemmäksi tuntee itsensä. Tämä on niin äärettömän suuri valtameri, ihana meri, josta Jumala haluaa meille antaa. Me tarvitsemme Raamattutunteja, me tarvitsemme Jumalan tuntemusta yhä lisää. Ja tuntuu, että nyt vasta tarvitaankin sitä. Meidän aika menee niin joutaviin. Ja silloin kun Jumala antaa meille sitä sisäistä iloa ja rauhaa, niin meistä on myös sitten evankelioimaan ja me saamme johdattaa muitakin Jeesuksen Kristuksen tuntemukseen. Käydään rukoilemaan ja kiitetään oikein sydämestämme Jeesusta Kristusta, Jumalan poikaa, uhrikaritsaa siitä, että sinun ja minun synnit on kannettu Golgatan ristin puulle. Me ollaan tehty virheitä, minä ainakin olen tehnyt monia virheitä ja minä uskon, että kaikki ollaan tehty, mutta ollaan rehellisiä Jumalalle ja tunnustetaan ne hänelle ja pyydetään oikein sellaista uutta Jumalan pyhän hengen kosketusta, että me saadaan olla täällä pimeässä maailmassa valona, suolana ja johdattaa vielä ihmisiä myös pelastukseen, Kristuksen tuntemiseen. Onko rukousaiheita? Voit sanoa, että nostaa käden. Joo, Herra tietää ja sanotaan siellä ne ajatuksissa Herralle, että tämmöistä asiaa meillä on ja kannetaan tätä seurakuntaa Herra eteen, kannetaan sisaria ja veljiä ja annetaan anteeksi, vaikka ei kukaan pyytäisikään anteeksi, niin annetaan anteeksi. Sillä vapauttaa oman tuntonsa. Oma tunto aina vapaa, kun me vaan siunataan oikealle ja vasemmalle ja kaikkialle. Kiitos taivaallinen Isä, että annoit kalleimman uhri, mitä koskaan voi iankaikkisuudessa olla. Oman poikasi Jeesuksen Kristuksen lähetit tänne maan päälle kärsimään uhrikaritsana Golgatan ristillä, vuodattamaan viattoman verensä meidän viallisten tähden. Herra, me rukoilemme oikein, että anna Pyhä Henki sulattaa tämä asia meidän sydämemme sillä tavalla, että se tuo oikein todellisen syvän ilon, levon ja rauhan meidän sydämiimme, ja me saamme kasvaa tässä levossa. Kiitos taivaallinen Isä, että Pyhä Henkisi kautta sinä johdatat meitä tällä taivastiellä, sinä johdatat meidät syvemmälle Kristukseen. Sinä Isä juurrutat meitä Kristukseen, Herra. Ja kiitos taivaallinen Isä, että oikein meistä saisi huokua tässä pimeässä, ahdistuneessa maailmassa syvää lepo ja rauha. Se, minkä vain sinun pyhä henkesi voi antaa meidän henkeemme. Kiitos taivaallinen Isä, siunaat sisaret ja veljet. Anna tämä Golgatan veri, joka vuoti ristillä, nyt puhdistaa meitä tässä hetkessä, Herra. Ja kiitos, että verellä puhdistetut astiat voivat täyttyä myös pyhällä hengellä, Jumala hengellä oikein voimallisesti. Me tarvitsemme Israelin Jumala tähän aikaan uutta Pyhän Hengen voimaa, uutta Pyhän Hengen kastetta, uutta voitelua, Herra. Ole armollinen, Herra, tälle meidänkin seurakunnalle, jossa me saamme pieneltä osin palvella, että tämä seurakunta voisi olla vielä synnyttävä ja kasvattava seurakunta tällä paikkakunnalla, Herra. Kiitos kaikkivaltias Jumala, että autat ja armahdat meitä, Herra, tällä tiellä eteenpäin, syvemmälle Kristukseen.
Kiitos, Herra, että näitä kädet, jotka kohotettiin, Herra. Me kaikki, Herra, tarvitsemme, Herra, sinua, Herra. Me tarvitsemme sinua, Kristus, sinun henkesi johdatusta. Ja kiitos, että Pyhä Henki johdattaa meitä kaikkeen totuuteen, Herra. Vaikka meistä ei tule koskaan täydellisiä, niin anna, Herra, meidän olla menossa oikeaan suuntaan tällä tiellä. Eteenpäin, Herra, lähemmäksi totuutta, lähemmäksi Kristusta, Herra. Kiitos, taivaallinen Isä. Siunaa nämä sisaret ja veljet näissä kysymyksissä, rukouspyynnöissä, mitkä he käden kautta sinulle toivat, Herra. Kiitos, että autat meidän perheitä. Ja me ymmärrämme myös, että sinun tulosi, Jeesus, on hyvin lähellä. Me rukoilemme, Herra, sitä, että me ollaan perhekuntina lähtövalmiina. Anna, että meidän kaikki rakkaat on mukana siinä joukossa, joka viettää ikuisuuden taivaan kodissa. Jeesuksen Kristuksen nimessä siunaamme oikein toinen toistemme perhekunnat. Ja kiitos, taivaallinen Isä, että saadaan siunata omaisuuskansasi Israelia, jolta olemme saaneet äärettömän arvokkaita asioita, profeetat. Sinä, Jeesus Kristus, olet juutalainen, olemme saaneet Raamatun. Kiitos tästä, Herra. Me siunaamme sinun kansasi ja rukoilemme herätystä tälle uppiniskaiselle kansalle, joka on ohi kulkenut oman Messiaansa. Kiitos, Herra, että annat herätystä juutalaisten keskuuteen, ja me toivotamme rauhaa Jerusalemille, suuren kuninkaan kaupungille. Kiitos, ylistys ja kunnia, Israelin pyhä. Kiitos, taivaallinen Isä, että tämä tuleva kesä myös voisi olla kesä, jossa saadaan nähdä, että vielä syntisiä tekee parannuksen, vielä tulee niitä, jotka kokevat omassa tunnossaan, että he tarvitsevat uhria. He tarvitsevat uhrin oman syntisen elämänsä edestä. Kiitos, taivaallinen Isä. Jää siunaamaan, pyhä Israelin pyhä Jumala, Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen.